koulussa menestymistä on totuttu mittaamaan pelkkiä arvosanoja tuijottamalla. Mutta tarkoittaako koulumenestys oikeasti sitä, että oppija voi hyvin? Ja motivoiko menestys todella? Tätä tutkii Helsingin yliopiston tutkijatohtori Heta Tuominen. Annetaan hänen kertoa itse lisää. Tervetuloa, Heta. Joo, hei kaikille. Mä puhun tänään motivaatiosta, hyvinvoinnista ja koulumenestyksestä. Ja tästä lähtee elämäni ensimmäinen pitch. Katsotaan, miten se menee. Toiset oppilaat koulussa menestyvät hyvin, toiset pärjäävät huonommin. Toisaalta viime aikoina on puhuttu paljon myös lasten ja nuorten hyvinvoinnista. Mutta onko niin, jos koulussa menee hyvin, niin, mutta onko niin, että jos oppilaalla menee koulussa hyvin, niin hän myös voi hyvin. Toisin sanoen, kulkevatko koulumenestys ja hyvinvointi aina käsi kädessä? Oppimiseen liittyvä tavoitteisuus eli motivaatio heijastuu paitsi oppilaiden koulumenestykseen, myös hyvinvointiin. Me olemme tutkineet tätä jakamalla oppilaita ryhmiin motivaation perusteella ja sen jälkeen tarkastelleet, miten eri ryhmät eroavat koulumenestyksen ja hyvinvoinnin suhteen. Olemme löytäneet hyvin samanlaisia motivationaalisia ryhmiä eri-ikäisillä oppijoilla ja erilaisissa opiskeluympäristöissä. Toisaalta olemme huomanneet myös, että eri tavoin motivoituneet oppilaat eroavat toisistaan muiden olennaisten muuttujien suhteen, esimerkiksi koulumenestyksen, uupumuksen ja niin edespäin. Käydään läpi vähän yleisimmin löydettyjä motivationaalisia ryhmiä ja ryhmien eroja. Eli oppimishakuiset oppilaat ovat innostuneita ja kiinnostuneita koulussa. He saavuttavat hyviä oppimistuloksia ja myös heidän hyvinvointinsa on korkea. Suoritushakuiset oppilaat yhtä lailla ovat erittäin sitoutuneita koulussa ja saavat hyviä arvosanoja. Mutta voimakkaaseen suoritushakuisuuteen liittyy usein myös epäonnistumisen pelkoa, ahdistusta, stressiä ja kouluuupumusta. Toisaalta koulussa on melko sitoutumattomia ja hieman huonommin pärjääviä tai keskimääräisesti pärjääviä oppilaita, joilla ei kuitenkaan ole merkittäviä ongelmia siinä hyvinvoinnissa. Välttämishakuisille oppilaille sen sijaan kasaantuu monenlaisia ongelmia, kuten huonoja oppimistuloksia, matalaa kiinnostusta ja kyynisyyttä. Ja ymmärtämällä näitä yksilöllisiä eroja, meidän on ehkä mahdollista tunnistaa tukea tarvitsevia oppilaita. Ja tässä taas on hyvä muistaa, että ne tukea tarvitsevat oppilaat eivät välttämättä tule pelkästään tuolta huonosti menestyvien oppilaiden joukosta, vaan mahdollisesti myös hyvin menestyvien oppilaiden joukosta. Meidän viestimme on siis, että ei pitäisi tuijottaa pelkästään oppilaiden arvosanoja ja suorituksia. Meidän mielestä osaamisen lisäksi myös motivaatio, kiinnostus ja hyvinvointi tulisi nähdä opetuksen ja koulutuksen tärkeinä tavoitteina, jopa lopputulemina. Tutkimme lasten ja nuorten motivaatiota ja hyvinvointia laajojen pitkittäistutkimusten avulla. Osallistujat ovat eri-ikäisiä oppijoita, aina alakoulun oppilaista nuoriin aikuisiin asti. Tarkoituksenamme on löytää keinoja, miten voisimme tukea lasten ja nuorten oppimista ja suoriutumista ilman, että tingitään heidän hyvinvoinnistaan. Yksi mahdollinen keino tähän on minimoida suorituskeskeisyyttä ja oppilaiden keskinäistä vertailua koulussa ja sen sijaan pyrkiä oppimista korostavaan ja virheetkin sallivaan luokkaympäristöön. Kiitos tiimi, joka on täällä hyvin edustettuna, ja kiitos yleisö. Kiitos Heta. Tämä on tosi tärkeä aihe. Oppijoiden motivaatiossa voi siis olla aika isoakin eroja. Miten nämä pitäisi koulussa ottaa huomioon? Miten vaikka tuetaan henkilöä, jota ei motivoi koulunkäynti yhtään? Joo, no tosiaan jos ajatellaan, että meidän olennainen tulos on se, että koulussa on hyvin erilaisia nuoria, niin silloin voisi kuvitella myös, että niiden nuorien auttamiskeinot on hyvin erilaisia. Eli nyt sä viittasit semmoiseen oppilaaseen, jolla ei ole motivaatiota. Voisi ehkä ajatella, että hän olisi tällainen välttämishakuinen.
matalakin ei kiinnosta, ei yrittää vältellä koulua ja sen vaatimaa työtä mahdollisimman paljon, niin silloin ehkä olisi hyvä yrittää löytää niitä jotain kiinnostuksen kohteita ja antaa tarjota jotain osaamisen kokemuksia, koska siellä on ehkä kasaantunut kouluuran aikana paljon sellaisia kielteisiä juttuja. Joten sen tyyppinen motivointi voisi olla hyvä. Toisaalta jos ajatellaan, että on hyvin tällainen suoritushakuinen, menestyshakuinen, niin silloin taas on aika turha mennä sanomaan, että hei, yritä vähän enemmän ja koita nyt kiinnostua, jos oppilas on niin sitoutunut siihen opiskeluun, että siitä seurauksena on jo väsymystä ja stressiä ja uupumusta. Eli ne keinot on tosiaan hyvin erilaisia, että ei ole mitään yhtä reseptiä, että näin kaikille pitäisi tehdä. No, kuten sanottiin, niin koulumenestystä pystyy mitata arvosanoin, mutta mitä sitten hyvinvointi? Miten te tutkitte tai mittaatte? Joo. No ensinnäkin arvosanat on tietysti ihan hyvä tapa mitata koulumenestystä, mutta ehkä haluaisin heti muistuttaa, että arvosanatkaan ei ole sama asia vielä kuin osaaminen, mutta se on jo ihan yksi hyvä mittari. Hyvinvointia taas me usein lähestytään mittaamalla vähän erityyppisesti, eli tavallaan monelta kantilta. Sellaista kouluun liittyvää hyvinvointia, esimerkiksi kouluuupumusta, opiskeluintoa, koulunkäynnin arvostusta, koulunkäynnin mielekkyyttä. Toisaalta taas sellaista yleisempää hyvinvointia, esimerkiksi masentuneisuuden oireita tai itsetuntoa tai tällaisia asioita. Eli tavallaan sekä positiivisia että negatiivisia indikaattoreita ja kouluun liittyviä ja yleisempiä. No, sä sanoit, että olette tutkinut monia eri-ikäisiä oppijoita. Onko eri-ikäisten oppijoiden välillä mitään eroa siinä, että miten vaikka motivaatio tai sen puute näkyy? Joo, no itse asiassa tosiaan kun ollaan tutkittu eri-ikäisillä, niin me löydetään usein hyvin samantyyppiset tällaiset motivaationaaliset ryhmät eri ikäisiltäkin oppilailta. Et sitten siellä on ehkä hieman eroja siinä suhteellisissa osuuksissa tai vähän siinä motivaationaalisen profiilin muodossa, mutta periaatteessa samantyyppisiä oppilaita löytyy eri ikäisistä ja eri konteksteista. Vaikkapa yliopisto-opiskelijat, jotka on jo tosi valikoituneita, niin sieltäkin löytyy niitä opiskelijoita, jotka on välttämishakuisia. Okei. No mitä sä ajattelet, miten tuollaista mainitsemassa avointa ja virheet sallivaa ympäristöä pystyttäisiin kouluissa parhaiten edistämään? Joo, no se onkin sitten aina tutkijalle hankala miettiä, että mikä olisi se käytännön asia, mitä siellä voisi tehdä, mutta ehkä voisi ainakin ajatella sen, että jos pyritään minimoimaan sitä suorituskeskeisyyttä, niin ei tehtäisi niin näkyväksi sitä sosiaalista vertailua ja niitä arvosanoja, eli ehkä enemmänkin verrattaisi siihen vaikka omaan aiempaan menestykseen, ja ei niinkään siihen, että kuka nyt sai meistä parhaan arvosanan. Tässä ehkä hyvä keino voisi olla myös se, jos oppilailla olisi vähän mahdollisuuksia valita välillä tehtäviä oman kiinnostuksen mukaan ja ehkä jopa itsearviointia ja muuta vertaisarviointia tehdä, niin tällaisilla keinoilla voisi ehkä jollain lailla edistää sitä. Tosi mielenkiintoista. Miksi sä näet, että tätä aihetta on tärkeää tutkia just nyt? Ahaa, no mun mielestä tätä aihetta on tärkeää tutkia aina, tietysti. Ja. Mutta kyllä mä sanoisin, että tietysti nuorten motivaation ja hyvinvoinnin tutkiminen, koska sillä on hyvin kauaskantoisia vaikutuksia esimerkiksi koko kouluuraan, koulutusvalintoihin, jopa uravalintoihin ja hyvinvointiin myös pidemmällä aikatähtäimellä, niin sitä on hyvä miettiä erityisesti silloin, jos tehdään vaikka jotain muutoksia koulujärjestelmässä tai kouluvalintojen uudistamisessa esimerkiksi, mikä on tällä hetkellä käynnissä. Eli siinä mielessä myös tällä hetkellä erittäin tärkeä aihe. Kyllä, hyvin ajankohtainen.